1. Aja 150. Vasen tiukka. Jatkuu oikein täys 200. Keskeltä yli nypyyn 150. Huomio, lyhyt vasen 4, sumppu, heti oikein 1, 50, oikein 5, 50. Huomio, vasen 6, jatkuu oikein 3, sumppu, jatkuu vasen 2, älä heti oikein 3. Jatkuu vasen 4, kirraa yli nypyyn 150. Aja 150. Vasen tiukka. Jatkuu oikein täys 200. Keskeltä yli nypyyn 150. Huomio, lyhyt vasen 4, sumppu, heti oikein 1, 50. Oikein 5, 50. Huomio, vasen 6, jatkuu oikein 3, sumppu, jatkuu vasen 2, älä heti oikein 3. Jatkuu vasen 4, kirraa yli nypyyn 150. Huomio, oikein 2, ahdas, jatkuu oikein 5, kirraa, pitkä, sumppu. Heti lyhyt vasen 4. Jatkuu vasen 6, pitkä, kirraa. Huomio, jatkuu oikein 2, sumppu, heti vasen tiukka, levenee 80. Lyhyt vasen 4, oikein 4, jatkuu vasen 2, 120. Huomio, oikein 3, sumppu, heti vasen tiukka, pitkä, heti oikein tiukka, 60, huomio. Vasen täys, jatkuu oikein 2, ahdas, heti vasen 3, 140. Chikaani vasemmalta, ahdas, 60, huomio, oikein 3, yli nypyyn. Jatkuu oikein 2, sumppu, heti vasen 3. Maali!